Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat neulottua helppoa kameleonttijoustineuletta. Tämä on siitä jännä neule, että se muuttuu erinäköiseksi, kun sitä venyttää. Aloita luomalla 8 jaallinen määrä silmukoita. Neula sitten 2 oikein, 2 nurin joustinneuletta, yhteensä 3 kierrosta. Eli oikein, nurin. Oikein, nurin. Oikein, nurin. Jatka näin, kunnes olet neulonut yhteensä 3 kierrosta joustinneuletta. Tässä vaiheessa työn pitäisi näyttää tältä. Saat laskettua oikean kierrosmäärän helposti näin. Seuraavaksi aloitan tekemään kohokuviointia. Vedä ensin lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki sitten vasemmalle puikolle ensimmäiseksi. Huolehdi, että lenkki jää riittävän isoksi, jotta se ei kiristä joustinneuletta. Neula sitten 2 oikein. Sitten 1 oikein. 2 nurin, 2 oikein. Tämän näköinen kuvioinnista pitäisi tulla. Neula sitten vielä 2 nurin ja aloita sitten kuvio alusta. Vedä lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki vasemmalle puikolle ensimmäiseksi. Neula sitten 2 oikein yhteen, eli vedetty lenkki ja ensimmäinen silmukka, ja 1 oikein. Sitten 2 nurin, ja 2 oikein. Neula vielä 2 silmukkaa nurin. Toista kuvio jälleen alusta. Vedä lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki vasemmalle puikolle ja neulon lenkki sekä ensimmäinen silmukka oikein yhteen. Pidä huoli, että lenkki jää riittävän löysäksi. Neula sitten 1 oikein, 2 nurin, 2 oikein ja 2 nurin. Aloita sitten kuvio alusta. Hae taas lenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki vasemmalle puikolle ja neula 2 ensimmäistä yhteen. Neula sen jälkeen joustinneule normaalisti seuraavan mallikerran alkuun. Ja jatka näin kierroksen loppuun asti. Seuraavaksi neulon 4 kierrosta, 2 oikein, 2 nurin joustinneuletta.
Tämän jälkeen teen uuden kierroksen kuviointia. Kun katsot kuviointia lähemmin, huomaat, että kuviointi vetää kaksi palmikkoa tavallaan yhteen. Nyt kuviointi tehdään limittäin suhteessa edelliskertaan. Eli nämä eri kierroksilla olevat palmikot tulemme tämän yhteen. Sen vuoksi neulon alkuun kaksi oikein ja kaksi nurin. Aloitan kuvion vasta sitten. Laske 6 ensimmäistä silmukkaa ja vedä lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki puikolle, neula 2 yhteen ja neula sitten kuvio loppuun joustinneuletta mukaillen. Toistettuasi mallikerran, aloita jälleen alusta. Vedä lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki vasemman puikon ensimmäiseksi. Neula 2 oikein, sitten 1 oikein, 2 nurin, 2 oikein ja 2 nurin. Aloita kuvio alusta. Vedä lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä. Nosta lenkki vasemmalle puikalle ensimmäiseksi. Neula 2 oikein yhteen. Ja sitten jatka mallikerran loppuun joustinneuletta mukaillen. Joka toisella kuviointikerralla kierroksen viimeinen mallikerta neulataan siten, että kierroksen ensimmäinen ja viimeinen palmikko vedetään yhteen. Tämä ei kuitenkaan haittaa kuviossa. Seuraava vaihe on neuloa jälleen 4 kierrosta 2 oikein 2 nurin joustinneuletta. Tämän jälkeen on jälleen aika vetää palmikoita yhteen lankalenkeillä. Kuviointikierrosta aloittaessasi huomaathan, että lankalenkit tulee sijoittaa taas limittäin suhteessa edelliseen kuviointikertaan. Eli tällä kierroksella lankalenkit neulotaan samoille paikoille kuin ensimmäisellä kuviointikerralla. Mallikerta on sama vanha tuttu, jossa ensin vedät lankalenkin 6. ja 7. silmukan välistä ja nostat lenkin vasemmalle puikolle ensimmäiseksi. Sitten neulo 2 oikein yhteen, 1 oikein, 2 nurin, 2 oikein ja 2 nurin. Ja sitten taas aloitat kuvion alusta. Vedä lankalenkki 6. ja 7. silmukan välistä, nosta lenkki ensimmäiseksi vasemmalle puikolle, neula 2 yhteen, 1 oikein, 2 nurin, 2 oikein ja 2 nurin. Ja aloita kuvio taas alusta. Jatkan näin kierroksen loppuun asti. Toista vuorotellen näitä kahta vaihetta, kunnes neule on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis joustinneule näyttää. Tältä kuvio näyttää venytettynä. Ja löysänä se taas näyttää vain lankalenkeiltä. Nurjapuoli puolestaan näyttää tältä.